likaisten varpaiden röndi rupeeta ja on voittanut röndien suukilpailun. Mitä tässä sanotaan? Kilpailun tuomarista voi kuitenkin vielä hylätä röllirupultajan voiton, koska epäillään, että hän on hän on voittakseen käyttänyt reherkeinoja. Senkin kon. Röllien suun kilpailun säännössä sanotaan ihan selvästi, että kilpailijan on voittakseen käytettävä vilppiä, vetkutettava ja kutetettava. Vaikka joskus minä kyllä vähän itsekin ihmettelen näitä röllien sääntöjä. Sääs. Kuka pitää nyt? Voi ilman suuntia minnekään mennä. Kyllä jonkinlainen suunta aina täytyy olla. Sen suurkilpailun voikin minä itse. Tänä vuonna minä kutetankin toisia röllejä oikein kunnolla. Käytän ainoastaan reherkeinoja. Minä olen piirtänyt kilpailualueesta tällaisen hienon paskan. Paska on sellainen merkillinen paperi, jossa puut ja metsät näkyvät ikään kuin ylhäältä katsottuna. Nerokasta sanon minä. Eläimiä tai autoja. Autoja. Kyllä se jonkinlainen suunta aina täytyy olla. Autoja tai omia kavereita ei kannata piirtää karttaan, koska ne liikkuvat. Siinä kävisi sellainen vilske, että menisi paskaksi koko paska. Nämä erilaiset harakapaskat siellä sun täällä ovat meriä. Esimerkiksi tuo tarkoittaa, että siinä on paska kuoppa. Damn, boy! Damn, boy, he's thick! Boy, that's a thick-ass boy! Tämä paska kuoppa täytyy poistaa kartalta, etten putoa siihen uudestaan. Suunnistajat kuulemma suunnistavat sun tien mukaan. No siinä nyt ei ole mitään järkeä. Sitten niillä on pääilmansuuntia ja välilmansuuntia. Mitä se ilma on? Huh?
Kilpailu alkaa. Minulla on vielä tässä tällainen passi, jota minä voin käyttää suunnistuksessa. Tämä on merkillinen ja itsepäinen laite. Se haluaa aina vain osoittaa pohjoiseen, vaikka miten kääntelisi. Tuolla jossain se lähtöpaikka on. Silloin minä kohdin toisia röllejä oikein kunnolla. Käytin voittamiseen vain reherkeinoja. Vai konnuksien konnus?